No niin, hei. No hei. Elikkä tässä on minä Joel taas ja tässä on mun ystäväni Markku ja tämmönen pieni todistusvideo. Niin vaan. Me vähän rukoillaan alussa, sitten Markku vastaa johonkin kysymyksiin. Hän on siis, kerroksä vähän itsestäsi vaan ihan lyhyesti ikä ja jotain. No mä oon yli 60 ja vanha narkkari ja linnanvenkula. Ja nyt on tällä hetkellä, kiitos Jumalalle, kuivilla. No niin. Okei, joo. Kiitos Herra Jeesus, että me on saatu kerääntyä tähän Markun kanssa ja laittamaan ihmisille pienen videon todistuksena Jumalan voimasta ja väkevyydestä ja siitä, että mistä kaikkialta hän voi nostaa oikeasti ihmisiä ylös tänne, asettaa ruhtinasten rinnalle niin kuin sana sanoo. Eli Kiitos. nostaa uudestaan elämään, tehdä eläväksi kuolleen ihmisen. Ja Markku on siitä elävä todiste ja nyt me tässä sitten kysytään jotain pieniä kysymyksiä ja Me yritetään antaa jonkunlaisen todistuksen teille sinne. no niin, aamen. Aamen. Ja ei muuta kuin asia. Mä tuossa aluksi sanoin, että pidetään silleen mahdollisimman lyhyenä, että jaksaa katsella näitä videoita. Mä oon ehkä itse semmoinen, että mä en jaksa yli 10 minuuttia, niin selle tässä koitetaan. Elikkä mä vaan kysyn jotain, niin saat tukea sun niin kuin kertomille. Ensimmäisenä mä kysyn, että mistä sä oot niinku tullut, mistä sä oot pelastunut, kuka sä olit, mikä sä olit ja tavallaan missä arvossa alamaailman silmissä sä oot ollut. Kun mulla on semmoinen ymmärrys, että sä oot ollut myöskin jonain aikana jossain tämmöisen organisaationkin korkeassakin asemassa. No kyllä, se pitää paikkaansa. Että mistä mä oon tullut ja miten mä oon tässä, niin se on sellainen juttu, että Jeesus on pelastanut kaikesta paskasta ihan oikeasti. Että mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin hypätä junasta pois, joka oli menossa väärään suuntaan. Okei, minkälainen se juna sitten oli, missä sä olit menossa? Se oli niin helvetillinen ihan oikeasti. Joo. Ja siellä käytettiin kamaa ja siellä myytiin kamaa ja tehtiin kaikkea sellaista. Siinä oli väkivaltaa paljon. Joo. Onko sä kuulunut näihin ryhmiin? Kyllä mä tuolla se jengiin on kuulunut. Että siellähän sovittiin sillä tavalla, että sieltä ei lähetäkö siivet selässä. Niin. Mutta silti mä pääsin. Sä oot päässyt pois. Sä olit joku osaston johtajakin joskus Ivalossa. Joo. Joo. Mä en tiedä, onko se tarpeellista käyttää näiden organisaatioiden oikeita nimiä, niin jääkö ne nyt pois? Mutta sä olit siis jonkun organisaation tämmönen johtajamies siellä Ivalon osastolla. Kyllä. Mitä sun tehtäviin kuului sitten siellä, niin kuin, se mitä voit kertoa tietenkin niin kuin tässä? Että... No niin vanhoja juttuja, että tietenkin voi jo kertoakin. Niin. Siinä oli niin lähinnä kavan myyntiä aika pitkälle. Jaa. Ja sitten tällaista velanperintää. Velanperintää, joo. Okei. Kauanko sulla meni tuossa elämässä? Sä oot nyt yli 60, niin kauanko sulla meni tuossa? Yhteensä. Niin yhteensä. Joo, mulla meni yli 30 vuotta. Yli 30 vuotta ja sä pysyit elossa. Niin Se oli... sun ruumis pysyi elossa, joo. Että taivaan Isä pystyi herättämään sun hengen, luomaan kyllä, sulle uuden hengen. Kyllä. Joo. Okei. Ja vähän toista kuukautta kesti siitä vapautuminen. Joo. Se oli aika nopea. Joo, mä oonkin kuullut tarinan siitä, kun susta on
ajettu antikristuksen henki ulos. Haluatko sä sen kertoa? Se sama henki, joka hallitsee kaikkia näitä alamaailman, varsinkin niin kuin jos on sitoutunut johonkin organisaatioon, niin antikristuksen henkihän on se, joka hallitsee näitä ihmisiä, niin kuin täällä jos puhutaan hengellisesti näistä asioista, niin susta ajettiin ulos antikristuksen demoni henki. Niin, en mä muista sitä tarkkaan, mutta henkiä ajettiin ulos ja Joo. yksikin henki oli sellainen, että se oli tällainen, oliko se tietäjähenki ja vainajahenki, Joo. mitkä musta lähti. Niin. Se oli niin aggressiivinen, että se repi painankin sieltä ajajalta tuossa nuuskassa. Okei. Eli joskus kristitynkin elämä voi olla aika rankkaa, että se kuka oli rukoilemassa Markun puolesta, niin tämä henki otti Markusta vallan ja siltä revittiin paitakin päältä. Ja sitten mä kuulin, että joku nainen, eräs nainen, en käytä nimiä, mutta ajoi sitä yhtä henkivaltaa susta ulos, antikristuksen henkeä, niin sanotaan, että sulla pysähtyi myös sydän. Että sä kuolit niin, se luultavasti kävi, että mä kuolin hetkeksi. Ja sitten sanottiin, että tämä kuka rukoili sun puolesta, niin se sanoi, että kutsu niinku ihmishengen takaisin tähän ruumiiseen ja sä virkosit eloon sitten. Joo, kyllä se pitää paikkansa. Aika rankkoja juttuja. Nämä on aika kaukana siitä, mitä monet miettii tästä. Ja sitten niinkö kerrankin sitten oli näitä unihalvauskohtauksia aika paljon ja kerran kävi sillä tavalla tuolla Suomussalmella, että kun nukuttiin vaimon kanssa, niin joku henki tuli ja puristi kurkusta niin, että mennäs henki lähti yöllä. On se rankkaa. Henkivallat on todellisia. Henkivallat on todellisia ja niiden kanssa ei pidä leikkiä, niistä vaietaan, mutta se voi olla myös sitä pelkoa, että kun niistä asioista ei tiedetä eikä niitä asioita oikein tunneta eikä niistä myös ihan hirveästi opeteta. Enkä mä en siihen myöskään itse niin kun, en lähde tähän sanomaan mitään niistä sen kummemmin, että tässä nyt vaan käydään tätä haastattelua. Ja sä sitten vapauduit ja olisitko sä kertonut sen, kun mä kuulin myös, että sä olit lusimassa, oliko se joku 8 vuoden tuomio? Joo, 8 vuoden tuomio ja siellä tapahtui jotain. Niin, siinä tuomion loppuvaiheessa niin oli 5 vuotta vielä jäljellä. Niin mä rupesin tuntea sellaista outoa syyllisyyttä. Ja se oli niin voimakasta, että mä tunsin itteni ihan syntisäkiksi, ihan paskaksi. Ja aina kun selliovi oli kiinni, mä aina rukoilin sitten. Ja mun rukoukset oli tällaisia, että Herra pelasta mut ja anna mulle mun syntini anteeksi ja armahda mua ja ota omaksi. Ja tätä mä jankutin 2 kuukautta. Sitten tuli kesäkuun 11. päivä 83. Ihan tavallinen päivä muiden päivien joukossa. Niin siinä kävi sillä lailla, että selliovi kun meni kiinni, niin mä rupesin rukoilemaan taas. Näitä samoja vinkumisia Herran puoleen. Niin sitten mä sanoin Jumalalle, että jos meidän välillä on vielä jotakin, ilmoita mulle Pyhä Henkes kautta, niin kyllä minä kadun ja pyydän anteeksi. Joo. Ja niitä juttuja tuli, mitä en olisi inhimillisesti voinut muistaa. Niin sitten tuli 1-2 sellainen puhdas olo. Mä kiitin lyhkäisesti ja kävin siis sängylle istumaan. Ja laitoin jalat sängyn päälle ja nojasin siihen seinään ja katselin sitä suljettua ovea. Ja mietin sitten näin, että näin lapsellisesti mietin, että nyt Jeesus on tehnyt asunnon mun sydämeen, että hän käyskentelee valkoiset vaatteet päällä siellä. Ja sitä kun mä ajattelin, niin valtava humahdus ja tuulen puuska kävi siinä suljetussa sellissä. Ja mun korvat meni tukkoon ja mä säikähdin. Ja mä ajattelin, mitä tää oikein on. Niin heti sen jälkeen niin valtava kirkkaus ja rakkaus täytti koko mun sisimmän. Ja mä ajattelin, että kuka mua näin
rakastaa, sillä se pimeys, mikä minun ympärillä oli, kuulkaa, se lähti sen kirkkauden tieltä. Ja sitten ne myrskyt, mitä oli, niitä on ollut paljon jälkeenkin päin, tosi pahoja myrskyjä, mutta sillä hetkellä tuli ihan peilityyni. Ja mä ajattelin, kuka mua näet? Mä kylvin siinä rakkaudessa. Oli sisältä täynnä rakkautta ja kirkkautta. Ja se näkyy tänä päivänäkin, kun sua katsoo silmiin, niin siellä näkyy rakkaus. Jos Joo. joku miettii, miltä se näyttää, niin se on tämä. Siis, voi vitsi, voitte vaan, mä yritän teille selittää, mitä silloin tapahtui siinä suljetussa sellissä. Joo. Niin sitä kun mä ajattelin, että kuka mua näin paljon rakastaa, niin uskokaa tai älkää, mutta Jeesuksen risti tuli siihen selliin ja Jeesus roikkui siinä ristillä ihan mun puolesta, mun syntieni tähden. Ja mä olin haltioissani, kun mä näin, että Jeesus oli ruoskittuna ja rikki revittynä siinä mun puolesta. Joo. Niin mä rakastuin. Jeesukseen. Joo, mä rakastuin Jeesukseen ja sillä hetkellä mä rakastin koko sydämestäni Jeesusta. Ja kun mä käänsin katseeni eteenpäin, niin noin lähelläkö joella on tossa. Siinä oli kauhean kirkas valo. Auringonpaistetta kirkkaampi. Ja olin lukenut Raamattua sen verran, että siellä lukee, että joka näkee Jumalan kasvot ei voi jäädä henkiin, niin mä oikein kurkotin ja yritin katsoa, mutta en mä sen kirkkauden takia näe. Okay. Mä olisin halunnut lähteä mukaan. Mutta mä kuulin ja tekin olisitte kuullut ne 2 sanaa, mitä mulle puhuttiin suomen kielellä. Ehkä joku nuorehko henkilö, Jeesus varmaan itse, puhui sieltä kirkkauden keskeltä ja sanoi mulle ano uskoa. Ano uskoa. Ja sen jälkeen hän näytti mulle pikkasen sitä uskoa, mitä hänellä on. Aamen. Jos hän jotain sanoo mun elämään tai joille sun elämään tai teidän elämään, jotka kuulette, jos hän sanoo jotain, niin se tapahtuu. Se tapahtuu. Jos Jeesus sanoo, että hevonen, niin siinä on hevonen. Se tulee tyhjästä. Kyllä. Mahtavaa. Joo, tuollainen kokemus oli ja voi vitsi. Sitten mä odotin aamua. Mulla oli selli siinä naapurissa yksi elinkautisvanki. Se oli uskossa kanssa. Joo. Mä pamppuko aukas selliovi, niin mä juoksin siihen naapuriselliin. Mä sanoin, hei, Herra ilmestyi mulle viimein. Niin sanoin, että joo, juotko kahvia? Se ei niinku uskonut pätkän verran, mutta se jäi niinku mun mieleen. Joo. Mutta puoli vuotta myöhemmin, tästä alkoi mun huumeiden käyttö puoli vuotta myöhemmin. Mä koin, että mä en saanut tarpeeksi uskoa. Okay. Mulla oli pitkä tuomio takana ja monia siteitä. En päässyt täyteen vapauteen enkä usko. Vielä. Niin vielä. Joo. Ja siinä kävi sillä, että mä rupesin käyttämään masennuslääkkeitä. Ei mulla ollut itsetuntoa ollenkaan. Mä häpesin itteeni. Joo. Mä olin tosi sidottu. Ja mä rupesin käyttämään niitä masennuslääkkeitä. Siinä meni kaikki niinkö bensot. Kaikki. Ja sitten kun mä tulin kylläiseksi niihin, mulla oli 4 lääkärin kuukaudessa, jotka kirjoitti mulle aina 300 kappaletta. Mulla oli 1200 kappaletta bentsoja aina kaapissa suurin piirtein. Kun ne reseptilääkkeet ja ne oli iteroitu. Joo, niin se määräytyy itse. Niin. Joo. No niin, mutta joka tapauksessa. Sitten kun ne ei enää auttanut, mä olin niin immuunio niille. Niin. Ja ne ei auttanut, mä siirryin särkylääkkeisiin. Mä vetelin kaikki maailman särkylääkkeet ja mulla oli yksi lääkäri, joka antoi mulle oikein sen farmakeen, se kirja. Joo. Ja mä katsoin aina sieltä sivuvaikutusta. Ja kokeilin niiden mukaan. Ja mä löysin aina hyviä lääkkeitä. Joo. Niin mä kävin melkein kaikki särkylääkkeet läpi. Sitten mä siirryin huumeisiin. Lopulta. Joo. Ja
Meillä oli niin paha tilanne Aneten kanssa, että mun huumeiden käytön takia kolme vuotta oltiin asumiserossa. Joo. Anette oli Porissa, minä olin Ivalossa. Joo. Ja 7.7.2013 Anette tuli mun luokse Ivaloon. Ja mä olin ihan kauheassa kunnossa. Joo. Aivan kauheassa kunnossa. Ja mulla oli patja siellä huumekämpän lattialla, millä mä punkkasin. Mä ajattelin, että Jumalakin on mut hyljännyt. Nyt ei ole enää niinkö asiat kohdalla. Että Herra ei voi mua enää rakastaa, kun mä oon tällainen paska, mä oon kaikkia paskaa tehnyt. Niin. Silloin yöllä mä kuulin tutun äänen. Jeesuksen ääni. Niin. Ja Mulle puhuttiin. Ja silloin kun taivas puhuttelee, niin silloin kuunnellaan. silloin kuunnellaan. Ja Ja silloin tiedetään, että kuka siellä puhuu. Ja Jumala puhuu. Ja sanoi mulle, että sano näin mulle, että pikkupoika tulee hyvältä. Hän sanoi mulle näin, että minä muutan sinun kohtalosi. Ja aamulla kun mä heräsin, niin mä sanoin Anetelle, että no miten tää kohtalo tästä voi miksikään enää muuttua. Niin vaan. Ei kestänyt kuin reilu kuukausi, mä olin kuivilla. No niin. Mahtava homma. Rukoillaanko tähän loppuun? Tuossa on mennyt vähän yli ajan, mutta ihan sairaan hyvä, että olet kertonut nämä jutut. Joo. Joka sai ystävän. Rukoillaan. Joo. Kiitos Herra Jeesus, että sä oot nostanut Markun tuolta ja Kiitos. mä rukoilen, että me saadaan lisää jutella ja tehdä videoita Markun kanssa ja mä oon kiitollinen Markku sulle ja kiitollinen Jumalalle tästä materiaalista ja toivon ja rukoilen, että kaikki äänet ja muut kuuluu, että me saadaan tää tarina ihmisille tiettäväksi. Joo, Kiitos Herra. Ja siunausta.